formata bene. Viimeistä väylää viedään. Tervetuloa takaisin videon pariin. Ja tänään tosissaan Vintage Golf Clubilla ollaan edelleen nyt tois takaisin tiedossa ja Harrin kuuden lyönnin johdossa. Siellä oli vähän epäselvää puolia toisin, että mikä se oikea lyöntimäärä oli, mutta nyt kun ollaan videolta tarkistettu, niin ollaan tuohon tuloskortille saatu ne ylös. Ja sama teema jatkuu tuolla takaysillä. Ollaan välillä hukassa, että mikä väylä on ja monta lyöntiä, mutta kyllä ne sinne saadaan tuloskortille sitten loppujen lopuksi kirjattua. Viskipullo taitaa aueta myöskin tuossa piakkoin, eli vaarallisia tilanteita luvassa, varsinkin sitten kun päästään eteenpäin tuon takaysin kanssa. Ei muuta, lähdetään seuraamaan takaysi. Mikäs tää on nyt reikä numero 1? Eli 10, taka 10 ja 10 meille. Niin 10 meille. Par 4 ja väylä on taas. Satana, se osuu tuohon oksaan. Vittu. Hieno. On se kova jätkä. Hieno. Ei se vaadi mitään muuta. Mä luulen, että mä seiskalla pääsen ton puun yli. Eli herra haltu. Ei. Joo, siit se on lähettävä yrittää. Ei se oo puu, Timo, se on puska. Pitäis mennä yli. Kokeillaan. Tehtiin. Mitä sanoit? Sä oot ykkösille melkein samassa kuin mä oon kakkosella. Harvemmin. Harri, hieno avaus. Kato. Hyvä avaus se oli, mutta nyt olisi keskellä väylä. Kädi oli sitä mieltä, että mennään ysillä. Mä lähden pitcherillä. Joo, pitcherillä. Kädi, what you think? What you think he should hit? Let go. Let go. Come try. Let go. Pitching. Pitching, okei. I think same. Pitchillä mennään pitkäksi. Mennään pitchillä, ei kun ysillä mennään pitkäksi. Mennään pitchingillä, ok. Mä mennään lekkaukki. Bad candy, bad candy. Ai mitä sanoit? Mä alan laittaa lipulle näitä palloja. No niin. Vähän kiinni otettava. Helppohan se on. Mun caddy. My caddy is so bad. 90. No, my caddy cool. Aika kiva. Puolet permuudesta. Ei mitään, mutta on se sisällä. Joo. Menikö kuppi? Varmaan kuin pari. Kimi. Pari jalka. Se oli hyvä. Hyvä. Ei riittänyt voimat, ei lihakset, ei ulkonäkö eikä maila. Nyt joudutaan laittaa sitten pikku chipsi. Se on ollut. No on jäänyt vähän vajaaksi mulla nyt. Nyt mä luulen, että mä laitan voimaa siihen. Mä oon joka kerta vähän tuhnuttanut noin. Nyt se oli siinä, se on kiikarit. Se ei ole huono, vaan se on sisällä. Kylkkäri! No mutta ei se kaukaa reiästä mennyt. Jätkä huus sen kylkkäri. Kylkkäri! Miks mä tein sen? Joo, ei tippailla. Mitäs sä sitä puttaat? Paaria vai? Joo, pari puttia. Olisi nyt kivempi, että olisi screenillä, kun puttaa paaria, eikä täällä saatana pusikossa. Mä otan ton. Ihan otan, kiva. Mä otan ton. Tosi hyvä. Onks annettu? Ei. Vittu. Paariputtia. Vasemmalta oikealle. Pikku ylämäki. Sitä siis. Ne ei oo ylämäki, se on
Kävi sanoo Tylämäki. Onks annettu? No jos ei mulla ollut, niin ei oo sulla. Sulla paljon kauempana. Molemmat putta. Tuh. Toinen meistähän vaan tekee tän. Oisko huntinveto hei? Huntinveto. Huntinveto. Kädille. Kädille. Kädi vanhan tapaa. If he make and I make. Nothing. No money. Yeah. Aika varma, aika varma. No ei kato, niin vittu. Antako paineet? Can we never make money? How we make money? Ei vittu, paineet. Vittos mä ähärän tää ohi. Se on kolmas satanen, minkä se hävii. Oisat tuonne pitänyt antaa kaverille toi putti, mutta mä tiedän, että se mokaa sen. Niin roi! Vittu mä sanon kyllä saatana tän pelin kanssa vittu. Onks se tupla? Meni taas häviimään tämmösen rahapelin, se joutuu kaivamaan mun perseestä ne rahat sille kädille. Mä oon sulle 100 plus kaljan velkka. Mä luulen, että sä oot mulle ainakin tonni velkka. Pistä ite kiinni noh. Kädi! Tonneja. Voi. Vittu. Harmittaa. My daddy loves money. Money. Timo, miten sun kädi? Onko se hirttänyt itsensä jo? Mun kädi on voittanut 300. Joo. Missä se kamera? Tuolla. Kamera. Nyt on Star Park 3. Nyt on Auto Park 3. 109 jaardia. 109 jaardia. 109. Joo. On muuten lyhyt. Mitä se on metreissä? 80-90 metriä. 95 ehkä. Eikä siinä. Mä voitan harjaa voitohimaa taas. Mun kädi saa rahat. Nyt kierros, mutta eikä se tosta. Mikäs täällä on? Park 3. 110 jaardia. 100 wattia kädille pelissä. Timppa halusi aloittaa, vaikka honorit ei nyt ei ollut ehkä timpa, mutta samapa tuo. Siellä on vettä muuten vasemmalle. Kiva, kun kerroit. Se on vedessä. Plumps! Vittu, tää alkaa rasittaa tästä vittu paskapeliä. Et sä tykkää golfista? No, se joskus kiva. No sä se... varmaan sit aika helppo voitto. Ittehän tee holarin tässä nytteen. Siellä on Saijakin muuten lähellä greeniä. Vittu mä häviin. Laittaa sinne. No kyllä sillä voitto. Hyvä lyönti. Se on päällä. Oi, oi. Vähän vajaa, mutta oikein kiva. Track mai? Mi tang mai? Mi. Only nyng pan. Nyng pan, okei. Nonne, sitten ollaan Robsonella, eli pallo meni veteen. Se on 5 jaardia. Perus 5 putonen tuo. Pysähy! Stop! Mitäs täällä, Timppa? No ei mennyt veteen. Lähtee neljäs lyönti. Neljäs lyönti. Olisi lähelle, niin ei tulisi kutosta. Sittenhän muuten virkkoputilla tossa. Päällä. Joo. Sittenhän kutonen hienosti. Ei, tehdä sulla. Teet yhden putin siitä. No sillä sillä. Noni. Sitten Timppa. Kyllä koettele. Tupla putti sisään. Kyllä koettele. Kyllä koettele. Vähän vaan suuri.
loppu. No joo. Kutonen. Tuplapaari vai? Tuplapaari. Se on ihan ok. Timo, väylä 3 eli meidän väylä 12. Kyllä. Mä varmaan joku 4-5 lyöntiä sua perässä. 6. Mä sanon 20, mutta... Mä pelannut ihan päin vittua. Sitä sattuu. Mikäs väylä? Sulla on raivari kädessä. Joo, näytäis par 4. Aika suora, helppo. OB, OB oikealla, vasemmalla ei mitään mörköjä. Niin... Ihan perus. Keskelle latua. Kuulostaa taas hyvältä. Oikein. No on se pelis. Vai näin? Oikein. Okei. Okay. Pelissä. Laitetaan pusikkoon kohde, pikku feidi. Kutsutaan slaisiksi myöskin. Ja sit se on väylällä. Pankö. Vähän oikeelle. Se on samassa kuin mulla. Se on ihan täysin samassa. Mulla oli ikävä. No niin. Päästä ei tarvi kameran kanssa kävellä niin helvetin. Pätkä di. Camera, I know. Can you can say? Tässä on semmonen aika matala, mut yleensä se bunkkerista lähtee. 170 jardia. Yritän semmoista matalaa vitosta. Mikä se on? Helppohan se on ymmärrä, kun on tommonen NBA-koripalloilija. Taipuu asentoon kuin toiseen. No tää ainakin tuli ulos. Se oli parasta, mitä olisi voinut tapahtua tuolla lyönnillä. Eli siitä ja rauta ysikö oli käessä. Ysillä joo, mutta ei se... Siis mä tökkäsen sen, varmaan tapan vaimoni mennessä. Se on just sama paikka. Mä otin reunat, siellä ollaan vierekkäin taas. Näin mä sen ennustin. Kato. Timo. Why you not trust Timo me, Nino? Come on, suu. Mä oon 400 batia voittanut mun kädille nytte. Ja Timo yrittää täällä jo uhkapeli Antikki. Sitä matka. 100 jaardia. Pitching. Koitetaan. Mä oon vielä 100 velkaa sille. Joo. No on siellä vittu kiva, on siellä nyt kiva, kun on vähän voitettu rahaa saada. Minä oon voittanut penniäkään, mutta kädi on voittanut 400. Haroi! Kylkkäri, ei huono, ei huono. You so fucking lucky! Nice shot! Ihan pikku kylkkäri. Tulee vittu vuosisadan jäätyminen. Ei tuu. Mitä siitä on? 100 jaardia. 110. 100 jaardia. 110 lipulle. Se on ihan kevyt vastakiekko. Se on, Permudalla joutuu ihan pikkusen laittaa. Mä annan mennä. Samanlainen kylkkäri. Sama, se on. Kyllä mä nyt taisin voittaa. Oi! Yeah! Oi! Tänne! Niin, niin. Mani. Miten kävi Harri tossa lähimmäs lippupelissä? No Timohan sen voitti. Näin. Meni toppaan. 400 vs 100 on tällä hetkellä kädin rahat. Kyllä. Kädi take us it also. Hiuno. Paikin mukataan. Mutta onhan se reikiä vielä jäljellä. No on niitä. Itsehän meinaa hävitä yhtään enää.
Oh. Vähän vaan suuri. Ihan pikkusen pitkä oli kanssa. Kamera. Nyt mä luulen, että se viski pitää nyt vihdoin ja viimein aukasta. Mikäs timpala? Kolmas lyönti? Joo, kolmas. Se on birdie chip. Kyllä. No sisään, mitenhän se menee? Ihan pikkusen vasuuriin. Ei oo huono, ei oo huono. Voima. No joo, mä voin arvata miltä se näyttää. Nyt näyttää fiksummalta toiminnan. Mä laitan sisään tän joka tapauksessa, mut kokeile vähän ees. Joo. Ei sinne päin. Sinne joutuu duuni. Joo. Kohan kääntys? Kohan kääntys? Left inside. Right, left, right. Right inside. Wow. Ja persekuvi. No ei nyt enää lähde juokse toiselle puolelle. Joudut kestämään. Tän paari. Ei. No joo, ei sentään. Nice. Mones reikä. Mailuu. Ei vittu mitään haju. Tiedän, että kalja loppui muuten just 14, äsken. 14-15. Parvitone. Mulla loppui kalja justiin. Ja taas on lääniä. Niin nyt sopii mulle. Perkelee. Nyt sopii mulle. Pikku feidi. Eli slice. Tonnaan, Obi. Hävitin ekan pallon tänne. Se meni vähän oikeelle. Vähän joo. Otatko sä uuden vai? Ja mä droppaan tuolta. Okei. Okay. Ja droppaan. Harmi. Suai mai? Drop. Mai suai. Parvi tonne suoraan. Kahan se rupes pikkuhiljaa kulkee. Väylällä. No se menee 100 jardia eteenpäin ja 70 jardia eteenpäin. Tää oli driverilla. Osuuks vähän alle? Vittu tää on paska. Nyt mä luulen, että nyt on hyvä fiilis. Hyvä maku, puuvi tuonne. Aika hyvin tilaa. Rulla. Ihan ok. Oliko toppi? Vähän toppas, mutta se... Eikö se rullaa? Ihan paskana. Nyt on sit kuitenkin rauta vitonen kädessä. Täällä ei kauhean ihmeitä tehdä. Parhaassa tapauksessa 160 jardia. Otatko se välilyön? No millä mailla on? Nössi. Ihan kauhean. Etiepäin. Joo. Seuraavaksi me saatan mennä päälle. Tiedätkö mikä nyt on hyvä? No viski saadaan. Joo, tämän väylän jälkeen. Joo. Semmosta. Sellaista. Puuvito, vai wood? Onko kalja loppu? Alkaa olemaan jo. Mut onko tämän väylän jälkeen kiskaa, josta kyllä saa soodaa? Näin mulla on ainakin kerrottu. Niin mullekin. Valehdeltiin näin. 200 jardia. Kolmas lyönti parvitone. Nyt suosittelen puuvitosta tuolla. Joo, se on kädessä. Tuolla pitäis mennä. Se on aika passeli jos se. Tähtää greeni oikea reuna, se pikkusen aukee kyllä, sulla. Kyllä. Se on lipulla. Tai sit sä toppaat sen ja se on tossa 100 jardin kohdalla. Puualla. Meni puu ohi. Siitä on helppo lähteä. Se oli ihan niinku... Tarkoituksen mukaan. Joo. Neljällä päällä. Ja di mai? Mai di. Vittu mitä paskaa. Ja Harrilla sama. Mites hybrid? No, en ota nyt se hybrid. Ei, mä tein yhden leijapin tuohon kutosella 200 jaardia. Mun kutonen menee parhaana päivänä 180. Mulla greeni etureuna on tavoitteena. Tuskin tapahtuu. Mä toppaan ton tuohon 150 tikulla.
Maan lauta oli hyvä lyönti. No ei sen hyvä, se on... Vähän vajaa, mutta... Se on, no, 30-40 jardia liput. Semi-okko. Semi-okko. Mistä? Kato, mitä mä kuoppasin. Mitä mä tein? Nehän vittu pro-divotti. It's not enough. Niin noin. Annettiin. Mä siis Harri vasenkätisenä, niin mä asettelin sen tarkoituksella tähän puun oikealle puolelle. Se on todella helppo lähestyminen. Oikea kätin ei pystyisi lyömään. Mitä se oli? 90 jardia. Vitsin kevyt. Ilmeisesti näkee, kuinka vituilleen menee. Otti hyvä pomppu. Nyt oli pallo matkalla bunkkeriin, mutta ihan kauhealla joululla. Otas katsoa vittu tätä kuoppaa ihan oikeesti. No siellä on samanlainen. Titanikki. Ei tainnut mennä hunttirikki tänään. Se on sellaista. Itse on hyvät vauhdista. Jos siellä on sataa, niin ei mitään ongelmia. Se on sellaista. Miten on mennyt kiekko? No, vittu mä en näe tältä, kun mä oon niin pitkä. Älä on niin pitkä. Itse on pelannut ihan päin vittua. No, mä oon pelannut tämmöstä, mitä voisi olettaa, mutta nyt aukeaa viiski tämän väylän jälkeen, kyllä, niin sit varmaan se kyllä kaksi lyöntiä väylä tulee lisää. Yksi pirkku. Meinaatko, että tulee? Kyllä mä uskon, että tulee. No en ole nähnyt tänä vuonna pirkkuja pyörimään. Kokeilla, tehdään parhaan. Pikku se joutuu pelaa vasemmalle. Mä oon nyt laittanut pitkäksi kaikkia, sit kun mä yritän jättää vähän lyhyeksi, niin sit se jää liian lyhyeksi. Ja sit kylkkärillä päälle. Sekin on vaihto. Vittu mitä paskaa, saatana. Eli se on tuolla oikealla puolella. Joo. Olipa huonosti hoidettu. No, semmoista on. Tiemppä mitä? 30 jardia. Perus chippi. Hyvä makkuu, koetaan laittaa vähän ilmaa. Älä tee kuin Harri. Ei onnistu. Kylkiputti. Pitäis varmaan vittu puttaa tällaista. Sä tulit sinne mukaan, mutta sä jäät päälle, mä jään vajaaksi. Otetaan. Mä tekisin sama. Ihan ok. Ois taas niinku puttipaikka tää raffi vastaan. Ei se auta, mä puttaan se tohon ylämäkeen. Ei se auta. Hokkoon. Kuudella päällä. Ei ole Timo voittanut. Oletko voittanut yhden väylän tänään multa vai kaksi? No mä oon tehnyt monta paaria. No kun ei ne voita, jos kotonikin tekee. En mä tiedä. Ei ole kulkenut tänään. Ei saa. Nyt olisi pokiputti. Jep. Ei ole helppo. Sattuu Timo. Aika helppoa hommaa tää golf. Mennään tosta. Ei riitä kiveksi. Hissukka. Joo. Hyvä linja se oli. Mä tökkäsen sisään. Joo. Sulla jää vähän paineet vielä. Mä laitan tänne ja sä et laita seuraavaa, niin mä oon tasoissa. Eli tripla. Sitten tuplaputti. Tää sisään, niin se on väylän voitto. Cop kun crap. Thank you. Ja left inside. Jos ei mene sisään, niin se on tasan tää väylä. Nehän se on vittu siellä seinälle. Tuon mä annan sulle. Se on tasa. No niin, montas reikää jäljellä sitten? How many hole? Siin. Siin. Okei, okay, näin. 4 reikää jäljellä ja... Vähän elämä eri eliksi. Normaalisti se olisi kokisooda, mutta nyt on kaverit sen verran väsyneitä. Ja niin noin. Sen verran väsyneitä, Red Bulli. Joo, se on itse asiassa Red Bull. Aika vaisusti laitoit mulle sitä Regensia, mutta joo. Mä jätän siihen tilaa vielä, älä huolta. Ongelma on se, että kädille meni aika reilusti, siis normaalina, niin ottaa 2 korkillista yleensä. Niin. Mutta ei mitään, mä veikkaan, että mä oon jonkun 5-6 lyöntiä perässä ja pelannut päin vittua, mutta
Mä oon kanssa. Tää kuvaaminen on kova hommaa. Joutuu säätää ja miettiä kaikkea. Mä oon karvaalle satasen vauhdissa ja sillä mennään. Näille mennään. Kippis. Ja sit tänään mennään muuten isosti ulos. Jukkahan tulee mukaan. Joo, kyllä. Big three. Harri Tapio. Isolle puolelle. Kyllä tossakin tilaa. Täällä on aika leveät väylät täällä. Joo, ei tää vaikee. Kentällä. Tossa ei lyö vettä. Vai näin? Toki näin. Se oli hieno lyönti. Vedessä jo kuulosti hyvältä. Se oli hyvä lyönti. Ihan pikkusen oikealla. Nyt. Joo, semmonen pieni ongelma. Harri heitti veteen ja otetaan droppi ja penalti. Mikä siinä kolmella tuohon päälle? 150 jaardia. Aika tarkkaa, väittäisin. Sitten mennään. Viski on siis auennut. Jos ei näkynyt videolla vielä, niin ollaan alettu juomaan viskiä nyt. En nähnyt mihin meni, mutta kuulosti ihan. Menikö se veteen taas? Ja metrin siitä. Se oli hyvä lyönti. Mä joudun varmaan ottaa uuden. Onko näin? One more time. Siellä olisi huono lyönti, mutta pikkusen paksu. Monesko se lähtee nyt siitä? Viides lähtee. Joo. No ei se auta. Jääköhän se safety? Jäi, sun pallon vieressä. Nonni. 120 yardia. Rauta 9. Kakkosella päälle. Ja nyt on mahkut ottaa muuten lyöntejä. Joo, kotiin. Kyllä. Mä menin kaksi kertaa tohon jorpakkoon tossa vieressäni. Niin. Saa nähdä miten käy. Kuulosti ja näytti hyvältä. Greenin vasemmalla, se riittää. Jumalauta päät. Ei oo ihan, mut frintsillä, mut hyvä lyönti. Hieno lyönti. Painet. Ei, tässä tulee peli vielä. Alamäki rappis. Nyt sillä mennään. Kolis. Ja plumpsahti. Se oli hyvä lyönti. Lappa vähän auki. Se taitaa olla 8 sitten. Se on täys näin. Joo. Ihan pikkusen greenin ulkopuolelle. Ei ollut menossa, mutta johonkin lähellä. Nyt saa 4-5 lyöntiä takaisin, jos tän laittaa sisään. Se on hyvän näköinen. Pääs duuniin vielä. Se oli ihan hyvä putti. Ihan ok. Näin siinä tulee ja käy. Tuo ei ole ikinä menossa. Ei ole tääkään menossa, niin sä et saa kuin 2-3 lyöntiä eteen. Tai takaisin, anteeksi. Pistäis baari sisään nyt. Okei. Sait sä 3 lyöntiä kuitenkin. Miltä tuntuu? Huonolta. Mitä? Jätkä otti just 3 lyöntiä. Mitähän se pitäisi katsoa, että paljon siinä on tili tällä hetkellä. Mä oon 3 väylää jäljellä. Katsotaan. Kurkataan jo. Katsotaan, että missä ollaan. Ei me yhtään paremmin täälläkään. Hää on song, hat low. Hää on, hää pat. Song, hat. Pat, pat on. Sam pat. Maybe pat on. No. Timonkin puhelimesta akku loppu ja itse latauksessa, niin ei päästä kauhean pitkälle. 5 väylää jäljellä vai 4 väylää jäljellä? Siitä varmaan tuonne bunkkeria kohtaan johon. Ei kai se ole sen kummosempi. Parnel on.
kukaan ei tiedä menikö hyvin vai huonosti. Oikeelle. Timo ei näe ja kädet ei uskalla kertoa. Ja... Pitäis olla ihan jees. Suai mai? Suai. Ei oo muuten itselle helppo väylä taas. Dogleckle. Mä lyön tonne moottoritien suuntaan. Bunkkeri yli pikku slice. Vähän meni alta, mut suoraan. Kyllä. Se on väylällä. Se on jumalauta. Keskellä väylä. Niin paska lyönti. Keskellä keksintöä. 200 jaardia. Mulla ei mailaa millä lyödä 200 jaardia, jos ei kyse ole gliderista. Minä tosta noin. Paina lähellä. Lyhyen tökkäsy. Vittu kun tää... Se on mitä se on. Aivan täydellinen osuma. Se oli hyväkin. Front bunker. Hyvä lyönti oli. Se oli jo parasta mitä musta voi saada irti tässä humalassa. Tässä semmonen matala lyönti saa aikaiseksi tässä. Punch. Stingeri. Stingeri. Ei oo, ei löy arsenaali. Mitä sulla? 170, 180 jardia. Se oli aika passeli. Mitä tosta voi ruuvata? Eli väylällä. Väylän vasemmassa reunassa lippuun. Greeni alkuun 50 jardia. Tää tullut. Näis. Mut tosi vaikee. Mun täytyy tiputtaa heti bunkkerin jälkeen ja avata lapaa huolella. Ja mä voin niinku... Vittu tää on vaikee. Mennään sitten. Oli ihan ok. Päästiin bunkkeriin. Mitäs se on? 30 jardia. 50 tonne. Joo. Oisit nyt tullut sinne bunkkeriin kaveriksi. Se on päällä. Mikä se on päällä? Nice. Paariputti. No, ja itse päädyin tuplapaariin. Vähän hissukkaa. Sä edit 3 lyöntiä lisää. Nyt me ollaan tasoissa. No tää pitää puttaa vielä sitten. Aa niin no. Mun pitää lopettaa henkkoht nää. Tuplapaarien. Mä tein 2 väylää tuplapaarit. Suora. Se oli hyvä. Okei. Viskintekohommia. Näin, se on viskintekohommia. Tässä on... meillä on nyt jäljellä kolme reikää. Kolme reikää jäljellä ja... Ei oo helppo. Joo, ei oo mennyt kovin häälistä. Mutta taitaa olla tasoissa. Tiukka. Joo, mä luulen, että se on molemmat 19 plus paari. Hups. Hups. No, mitä sä voit olettaa, kun vedetään kunnon päälle? Näin se on, näin se. Se mikä on hienompaa on se, että haluatko porukka nähdä, kun me lähdetään vetämään tästä eteenpäin. Meillä on pitkä ilta edessä. Raskasta. Raskasta touhu. Todella raskasta. Et sä oo palannut pahasti. Se viski. Mä laitoin rasvaa. On sulla. Kolvi on palannut. Hasip, hasip. Hasip, hasip. Joko soda, vaikko... Näin vaan. Okei, supestää. Kovaa hommaa tämmönen. Nyt on onneksi vähän aurinko laskenut, mutta täysin polttanut joka paikka. Huomennahan sen vasta huomaa sitten, että miten on paletty. Ei se ole helppoa. Mä olin hyvin edellä, mä pelasin ihan järkevästi. Ja etuisi oli se 4-7 vai mitä se oli. Takaisi alkaa näyttää vähän huolestuttavalta. Siellä on muutama tuplapaari alla jo ja Timpa ottanut kiinni. Molemmat ollaan plus 19 tällä hetkellä ja 3 väylää jäljellä. Timpa, mikä maila? Millä pelaat? Kutosella. Millä? Kutosella. Ittehän pitserillä. Ja
Älä puu patskaa. Ei mikään ei, paha. Kameri eikä eläinen, me taitaa olla tasoissa. Joo, 19 plussa. 19 yli baari. No ei se niin paha. Ei se niin paha. Mut joo, nyt mennään. Mitä? 150 jaardia suurin piirtein. Ja pitäis tökkästä kotiottoi. Niin. Ja huntti kädelle. Huntti kädelle taas. Isiman niin. Ei kuulostanut, että on rahaa tulos kädille. Ihan pikkusen vajaa vasemmalle. Okay. Ei huono. Se oli hyvä. Kyllä siihen vähän duunia joutuu tekemään. Why I cannot play my caddy need money also. It's my money. Jaa, kyllä siihen vähän duunia joutuu tekemään. Se on tossa... Kuulosti, että sä duppasit se ihan vituusti. Enää mulla tuli kondomi, mitä pääsee. Lipun vasemmalla puolella. Kondomi tuli. Mä joudun vähän aggressiivisemmaksi. Mä tähtään tohon Timon näköisen puu oikealle puolelle. Mä oon tosi kevyt tökkäsi. En muista mikä maila oli, mä oon pahoilla. Seiska. Seiska, no niin. Sehän riittää. Pitkä saatto ja se on sillä sillä. Se menee vasemmalle enemmän. Se otti kiki vasemmalle. Saa nähdä miten käy. Mä luulen, että mä oon vahvoin. Mä olin pidemmällä. Mä olin lähempänä lippuun, mutta se pohjaa. Caddy! I think we win. Vittu mä sanoin, että tää on ihan vitummasta paskaa. Kumpi voitti? Harri voitti. Timo löi hyvän lyönnin. Tota kai, mut vähän lyhyt niinku. Mitä voit tehdä? Harri löi vähän vasemmalle, mut pin high. Sillä harjattiin himaa. Timo, onks sun rahaa taskus? Niin. Haroina. Haroina ja naamani on niin. Oi vittu. No ei tarvitse tippiä antaa sun ollenkaan, että sun kädi on pennyt kaikki rahat. Niin se ei no tip. Mikä? Texas vetke? Texas vetke. Missä sun takakamera? Oikein. Se on autossa. Nyt ei takakameraa valittua. Nyt sisään. Hyvän näköinen kyllä. Käytiin vähän väärää suuntaan. Joo. Tyytyväinen. Joo. Siitä saa pirkua ehdettyä. Ei kun paari. Paari on tyyntä. Tässä on pirkkuja tehty. Se näyttää, että tiputtaisiin se oikealle ja menee vasemmalle. Se menee vasemmalle oikealle. Vittu mikä saatana chippiputti taas. Se meni yli tuolta toiselta puolelta. Hei, tästä tulee tiukka. No ei olisi pitänyt. Ja sitten me ollaan tällä toisella puolella greeniä. Ei oo pelo. Mä vitulla, ei mä vaan vitulla. Aja. Susu. Saan karva oikealle. Se kääntyy vasen oikealle. Mennään oikein. Nyt lähelle ja nyt putki saadaan tuplaa. On si duuni. Vaa. On si duuni. Pari putti. Pari putti. Pari putti. Pistä pussiin. Se sisään, niin saat kaksi lyötiä edes. Se on kaksi lyötiä edes. Hieno putti. Kato
Mut 500-100 on muuten par kolmoset ja sun kaikki vedot. Joo, ne on mennyt ihan mut en mä siihen, mä otan kaksi kiinni vielä. Ei se oo mitään muuta kuin huono tuuri ollut hetki aikaa. Par nelonen ja 380 jardi. Vedän ton bunkkerin yli. Ykkösellä päälle mun mielestä. Miten nyt Harri, sä oot kaks takana, niin mitä se meinasit tehdä? Miten sä nyt tuut täältä sitten? Sä annoit mulle just ikkunat ja ovet auki. Sä hakkasit tonne 120 jardin. Ja mä vedin tonne järve oikealle puolelle. Joo. Ei mun tarvi mitään muuta kuin mennä päivänä teille. Sehän on siinä. Tonne ja slice ja tää on täydellistä hommaa. Vittu tää golfi on helppoa paljon. Se meni vasemmalle. Okay. Mut se on varmaan ihan ok. On se parempi kuin toi 120-jaarinen tonne pusikkoon. Niillä mennään pitää. Nyt otetaan sit jäätävällä riski. Vai muuta? Puuto, miten ne sanoo, 90% ilmaa. Bye bye. Bye bye. Niinku golfissa ne se tarvii vähän tuuria. Ei, kun viskin voima. Herra haltu. Nyt ei näyttänyt hyvältä. Ei tässä ihan oo. Meni suoraan tosta puu yli. Sä oot mennyt Kiinaan asti vai? Ei ollut. Päätä etti mun paljon. Tonne noin. Mä toppaan sen tuohon bunkkerin vasemmalle. Mut ei oo bunkkerissa. Ei oo bunkkerissa. Mitä sanoit? Helppo lyönti. Okei. Okay. Se on ihan hyvä toi, missä seisoo. Ja bunkkeri lippu. No joo, ei se pahaa. Ei oo. Hieno. Hieno. Hei. On. Nice. Hieno. Vittu on itekin ylpeä saatana. Eli ihan päin vittua niin normaalisti. Tai joudun leijappaamaan tuolla päällä. Tuota sille silleen tääkin peteen. Tää kevyt. No se oli fiksu lyönti. Joo. Nice shot. Tässä tää oli eka kerta, kun mä näin Timo lyön järkevästi tänne. Sillä nimittäin ratkaisulyönteen. Mä oon kolmella tässä, Harri on... Kolmella päällä. Sä oot kaks mua eellä. Toisiksi viimeinen. Ei, kun mä oon kaks sua jäljessä. Sä oot kaks edellä. Joo, siis mä oon kaks eellä joutunut. Nyt alkaa muuten maisema tulee nätiksi. Tää ei oo kuuma enää. No ei. Mitä tästä on? 70 jardia, 56. 70 joo. Nyt täytyy laittaa päälle. Nyt ei oo enää huumoria pelissä, että ollaan tosissa. Se ei kuulostanut hyvältä. Bunker! Se on saatana bunkkerissa. Tää on ihan sementtiä tää bunkkeri. Se ei oo mitään minkäänlaisia mahdollisuuksia. Tule pois sieltä, laita lähelle lippuuni. Anta raippoo! Nice! Se oli parasta mitä voi tapahtua. No joo, ihan se oli hieno, hieno oli. Eli vielä tässä. On tekasia. Onks Anne? Ei. Aika hyvä. Onks Anne? Mä puttaan heti.
heti perään. Is there in D or not? My bicep in D. Where is where you my lure. My non? My painon. My pattine. Kas. Pää. Okei. Se on heti kun jätkä alkaa, mä otan kiveksistä kiinni ja annan rullaamaan. Tää on muuten, menee vasemmalle. Mä piilotan ton viivan, sit se on luoja auki. Mä tarvin kaksi puttia sen, niin mä ollaan tasoissa. Se on helppo homma tää. Mut haluatko nähdä, miten tehdään yksi putti? Joo, haluan. Sitä ei laske. Osuuksen sinne. Not look good. Siinä joutuu duuniin vielä valitettavasti. Ei pysty antaa tota. Ei eikä pidäkään. Eli nyt lähtee poki. Pokiputti. Eli tää sisämällä taso. Mun mielestä sä oot yhdellä. No sekin voi olla. No lasketa. Sekin kelpaa. Se ei saatana mennyt. Se nyt kävi tällä kertaa näin. Okei, tupla. Pika väylä. Mut tiukka on paikka. Yksi lyönti eroa. Sulle yksi lyönti. Kyllä. Pitäis onnistua kerrankin. Se on mitta. Väylä 18, par 4. Semi suora, oikealla ahdistusta, vasemmalla helpotusta. Nice shot! Näköjään Callawayn pallotkin tullut, mä oon mun Bridgestoneit hukannut. Ovepanko okei okay, mai? Okei. Okay, muuten nätti. Ei se tausta vaan se mies. Se on väylällä. Good. Vähän se oli korkea, mutta on se väylällä. Mut pennut taputti, niin kaikki hyvin. Näit sanotua. Mä oon yhden harjan perässä. Otetaan kokonaiskilpailusta satanen. Satanen vie kädelle. Rauta 9. Mitä siitä matka? Anteeksi? Leijappi rauta 9. En oo menossa päälle. Okei. Okay. Mä pelaan vasempaan bunkkeriin. Mä tippaan siitä 50 jardia päälle, puttaa yhden. No niin. Ei se puhe, vaan se teko. Menikö se veteen asti? Ei meni. Se oli ihan ok lyönti. Satasen kohdalla. Mun on pakko yrittää päälle. Niin, sä oot yhden jäljellä. Tulee niin hyvä lyönti. Tosi lähellä. Rauta vitosella. Joo, rauta vitosella. 180 jaardia. Joo. Mut siinä on tyhjä edes. Siinä on tyhjä edes. Niin jos oikealle välttää tuon oikein, niin ei oo mitään hätää. Toppaat sen tohon oikealle peteen, niin kaikki hyvin. Se oli hyvä lyönti. Vasen bunkkeri edes. Joo. Siitä on vielä saa. Siitä on vielä. Hyvä. Kattokaa hei muuten, rakas YouTube-yleisö, kun mä kuvaan Timon kanssa jotain videoita. Nonni. Tsing tsing. Tsing tsing. Siellä rinnukset ja yksi nappi näkyy. Saatana. Lakersin pelaaja, kun Bullsi vai mikä se on. Vittu, nyt on hyvä lyönti. Kato, ei tarvi mitään tehdä. Rennosti. Vittu, tää on helppoa tää golfi. Se on päällä. Se on hieno. Se on melkein voittolyönti. Mut katsotaan nyt vielä. Kolme puttia. What? Älä ei. Fan maa vaan. Me mä oon, mä ikä dii mä oon. Ei mä. Kadi mä mä. Chie chie ding. I tell chie ding for beer, half with me. I buy egg beer.
And then I tell she drink 4 beer. She drink only 2 beer. Then let me drink all now. I'm out already. Ei, sä oot chippi sisään. Niin, mun pitäis olla. Sä oot 3 tuolla ja joo. Mä oon 2 tässä. Tää on 3. Tää pitäis mennä lähelle. Mut voi kertoa, että ei ollut menossa. No nyt mä väittäisin, että on harjattu. Tähän meni huonosti tää loppu. Tuo oli ensimmäinen lyönti bunkkerista. Nyt sä löit ihan järkevästi. 3, 4, 5. Nice! Tää on helppo. Tää on nyt harvoin 2 puttisia, mitä tulee vastaan. Ihan ok. No niin, timppa. 6 lähti. Se oli hyvä putti. Teesko ei tullut maksimi. Voittoputti. Jos ei tää mene, niin se on silti voitto. Niin, näin se on. Näin. Kätellään pois. 2 voitit. Kaiket. Joko nyngroida? Mitä vittua taskun pitää? Se itse haluaa. Voi vittu saatte. Niin noin niin. Mä oon luussa olla tämmöön. How much I give you? Like 17,000 baht. Hokroi. Sehän meni hyvin. Kato, suihkuraikas kaveri. Harri, summataan sitä golfi nyt. Miten kävi? So, I order 2 on 1. 7. Okei, me pelaa he kolleja. Niin, summataan sitä golfi nyt. Miten meni? No, eikä siinä mitään summattavaa. Harri putsas kaiken, mitä voi puttaa. Voidinko 6-1 rahapelit? 5-2. Joo, no, sinne päin. Ja tuloksen voitit? 104 tai 105. Se meni hyvin sulta. Täytyy antaa, siis hattu on nostunut.